Joo, no meillä nyt alkaa tulla melkein tunti täyteen, mikä on muuten aika hyvä siihen nähden, että me tarvittiin unohtaa uutiskatsaukset alusta. Joo, oliko sulla? Joo, minä meinasin nostaa ne uutiset, minä unohdin, mutta minäpä nostan nyt. Itsellä No. oli yksi uutinen, että liikenne- ja viestintäministeriöltä leikattu 127 miljoonaa euroa. Niin tällä niin kuin tuon siihen, että miltä niin kuin nykyisin näyttää. Keskustahan nytkin hallituksessa itse asiassa oli niin viime hallituksen pääministeri puolueena, niin miten tämä Alkion perintöä vaalittu? Niin, siitä on varmasti monenlaisia näkemyksiä. Hyvin monestihan keskustassakin huomataan, että ihmisiltä kun kysytään, että mitä Alkio ajattelisi, niin ne sanoo sen, mitä ne itse ajattelee, ja sitten koittaa sen pistää jotenkin Alkio-vainajan suuhun. Minussakin voi olla samaa vikaa. Mutta kyllä mä luulisin, että Alkio olisi kaikesta huolimatta tyytyväinen siihen, että Suomi on edelleen itsenäinen ja puolue, jota hän oli perustamassa, on keskeisillä paikoilla ollut vaikuttamassa tämän maan kohtaloihin. Mutta varmasti hän olisi viime hallituskaudella ollut pahoillaan, että tietyt säästötoimenpiteet, jotka ei kuitenkaan ollut ratkaisevia, niin toteutettiin ilman, että mietittiin, mikä on niiden vaikutus kaikkein vähäosaisimman ihmisen arkeen. Ja varmasti on muitakin asioita, jotka olisi Alkiolle ollut, erityisesti tämä omavaraisuus, maatalous. Kyllähän olisi pahoillaan, että suomalaiset maanviljelijät on tämmöisessä ahdingossa, mitä ne tällä hetkellä ovat. Mutta kyllä mä luulen, että monen asian Alkio olisi myös tyytyväinen, ei vähiten siihen, että tämän valtavan rakennemuutoksen jälkeenkin, jolloin maatalousammattien osuus on supistunut sangen pieneksi verrattuna siitä ajasta, jolloin 2/3 tai 3/4 suomalaisista sai suoraan tai välillisesti siltä elantonsa. Se, että tämä hänen maaseutuhenkiseen ajatusmaailman perustuva puolue on kestänyt tämän kaiken läpi, niin uskoisin, että hän olisi kuitenkin siihen tyytyväinen. Kyllä tämä on melko, pakko sanoa, että niin kuin keskusta, niin kuin Suomen keskusta vielä, niin se on tosi erikoista, koska Ruotsissahan se on, niin kuin sanoit tuossa alussa itsekin, sehän on aivan niin kuin blokkipuolueeksi. Nythän se on siinä punavihreässä blokissa, oli vasta siinä porvariblokissa. Ehkä se, niin kuin, se Ruotsin politiikan, sanothan niin kuin rytmi vaikuttaa, että se on pakko olla jommassa kummassa, jos et ole toinen suurista puolueista. On tämä kuitenkin Suomi, kun katsoo, vertaa kaupungistumisastetta vaikka muihin Pohjoismaihinkin tai vastaavaan, niin kyllä se silti jotakin on saatu aikaiseksikin. Pakko sanoa, vaikka itsekin on aina haukkumassa. Mutta. Minäkin olen varmasti kaikista Suomen puolueista eniten arvostellut keskustaa koko poliittisen toimintani ajan. Sen lähimmin tunnen, niin siitä näkee ne rumat puolet paremmin. Vieraat voi niitä peitellä helpommin. Mutta kyllä minä koen, että tämä on kuitenkin menestystarina. Samalla toki koen suurta huolta siitä, että meillä on kannatus jämähtänyt sinne 10–13% tasolle. Ja monet keskustalaiset ajattelevat, että se on uusi normaali. Ja se, että jos me ollaan hallituksissa mukana hinnalla millä hyvänsä, niin meistä jauhautuu tämmöinen suomenkielinen RKP. Ja se on tosi vaarallista kehitystä. Thank you.